Hyvää iltaa katselijat. Tervetuloa kanavalleni seuraamaan tämän päivän videota. Minä voisin näyttää teille minun valkoisen mekon, mikä minulla on tänään ollut päällä. Ja minä pystyin sujahtamaan tähän avaamatta vetoketjuja. Eli 13 kilon laihtumisen kunniaksi halusin laittaa päälle tän. Ja sitten minulla on tänään, näkyykö nämä minun meikit? Tällaiset ihanat punaiset huulet retrotyyliin. Mutta tämän päivän videossa halusin kokeilla, kun tässä lattiassa on tämmöinen tummentuma, niin siihen kokeilla, lähteekö se tällä pois. Ja minulla on täällä se sieni. Ja otan tähän Scrap Mamiin tätä ainetta. Ja tommosen pikkupalasen. Ja sit alan vaan hieroa sitä aluetta. Ajattelin ottaa vähän lisää. Minä laitan myös vähän tätä Coopin Cream Cleaneria, tätä Press Lemonia, sinne myös sekaan. Ja jatkan tällä hankaamista. Näytän yhdessä hankaamista täällä. Sitten minä välissä pyyhin tämän alueen. Tälle. Oho. Ja sitten toinen kierros. Nyt minä kävin hakemassa vettä ja luutun. Ja minä meinaan pyyhkiä tän. Se on nyt 2 kertaa. Se on hangattu sillä Scraptätin merkin aineella. Ja nytten kuivataan se. Tämmönen siitä nyt tuli. En tiedä, olisiko se ihan pikkasen haalistunut. Ja sitten tuolta kulmasta lähti enemmän. Ja pitää... Nyt on ainakin kokeiltu semmoset käsinkäytettävät tehoaineet. Että mitä hän vielä keksis. Ehkä semmosella koneella tai niinku konepäällä. Sitä vois kokeilla irrottaa. Joo. Kiitos katsomisesta. Jos toivottavasti tykkäsit videosta ja tilaa kanava. Hyvää yötä.